Tervetuloa Etlan uuteen pikastudioon. Nimeni on Tytti Sulander, olen Etlan viestintäjohtaja ja tänään julkistamme Etlan suhdanneennusteen eli laajan talousennusteen suhdanne syksy 2024. Ennuste on jo luettavissa nettisivuillamme eli etla.fi-sivustolla sekä suhdanne.fi-sivustolla, josta löytyvät myös kaikki graafit ja kuviot ladattaviksi. Tämä tilaisuus on tänään uuden pikastudio nimensä veroinen, eli pikainen napakka puolen tunnin webinaari. Ja ohjelma on seuraava, eli ihan pian Aki Kangasharju, toimitusjohtajamme, tulee puhumaan talouspolitiikasta ja hallituksen kasvupaketista. Sen jälkeen ennustepäällikkö Päivi Puonti käy läpi arviot ja luvut noiden arvioiden takaa, eli kaikki mikä liittyy suhdanne syksy 2024 julkaisuumme. Kysymyksiä ja kommentteja voi esittää koko tilaisuuden ajan chatissa. Siellä on nimittäin läsnä koko ennustetiimimme, eli tutkijat Birgitta Berg-Andersson, Ville Kaitila ja Sakari Lähdemäki. Ja myös Jaakko Rahko. Ja kannattaa käyttää tämä tilaisuus hyväkseen. Harvinaista, että pääsette livenä esittämään kysymyksiä ja saman tien tulee vastauksia chatissa. Teknisenä tukena meillä on tänään paikalla järjestelmäasiantuntija Matti Lammi ja viestintäkoordinaattorimme Emilia Närhi hoitelee myös tuota chattia. Mutta nyt pitemmittä puheitta käynnistetään tilaisuus. Aki Kangasharju, lava on ihan tuota pikaa vapaa. Ole hyvä. Kiitos Tytti. Hyvää huomenta. Nykyinen hallitus on ansiokkaasti uudistamassa työmarkkinoita ja sopeuttamassa julkista taloutta. Mutta nyt on seuraavan askeleen vuoro. Nyt on mietittävä, miten saadaan tuottavuus kasvuun. Tänään lähti lausuntokierrokselle verotuki investoinneille ja suora tuki sitten sellaiselle sähköistämistuelle. Mutta nyt on pääministeri Petteri Orpo jo useampaan kertaan julkisuudessa kutsunut yhteiskunnan eri osa-alueita keksimään ja ideoimaan ja ehdottamaan konkreettisia ideoita, että miten hallitus voisi vielä nopeuttaa ja tehdä jotain kasvun piristämiseksi. Ja nämä ehdotukset sitten konkretisoituisivat ensi kevään puoliväliriihessä ja odotukset tosiaankin tälle riihelle ovat nyt kasvamassa, koska tarve on ilmeisin. Mulla on nyt tässä kaksi ehdotusta, mistä suunnasta ainakin me Etlassa mietitään näitä konkreettisia ehdotuksia ja toivottavasti tämä inspiroi muitakin miettimään omiaan Suomen talouskasvun piristämiseksi. Motivoin näitä ehdotuksia tällaisella kuvalla, jossa meillä on elintason muutos Suomessa ja meidän verrokkimaissa siitä vuodesta alkaen, kun Suomessa talouskasvu käynnistyi vuonna 2015. Ja tästä on otettu nyt vähän asuntotuloja pois, että voitaisiin verrata kunnolla näitä maita keskenään. Ja tästä kuvasta havaitaan, että meidän talouskasvu on pysynyt kohtuullisesti verrokkimaiden perässä Tanskaa lukuun ottamatta ja Tanskan yhtä yritystä lukuun ottamatta. Mutta vaikka tässä tällä mittarilla niin Suomen talous on kasvanut semmoisen 7% vuoden 2015-2023 välillä, niin kasvu on perustunut työllisyyteen, mikä osoittaa sen, että useat hallitukset ovat tehneet hyvää työllisyyspolitiikkaa, työllisyys on parantunut, mutta tuottavuuspolitiikka on jäänyt piippuun, eli tuottavuuden taso on Suomessa heikko ja myöskin sen kasvu on ollut heikompaa kuin meidän verrokkimaissa ja tälle pitäisi jotain tehdä. Ja se, mikä on Suomen elintasossa sekä tuottavuudessa että työllisyydessä mielenkiintoista on se, että jos me pilkotaan ja tämä elintason nousu 60 eri toimialaan ja ryhmitellään niitä uudestaan sitten, niin havaitaan, että meidän koko talouskasvu ja tuottavuuskasvu on tai sanotaanko, että Suomen koko tuottavuuskasvu on tullut tietointensiivisistä palveluista, joita ovat tietotekniikkapalvelut, erilaiset liike-elämän palvelut, rahoitus ja viestintä ja oikeastaan kaikki sellaiset palvelut, jotka ei ole julkistyyppisiä, eikä myöskään jakelupalveluita, joissa on kaupat ja hotellit ja ravintolat. Ja sieltä on tullut talouskasvua saman verran, kun koko talous on kasvanut, että keskimäärin muuten talous ei olekaan kasvanut. Ja
Ja sitten tuossa keskellä on pylväs, joka osoittaa meidän julkisen sektorin ja myöskin sellaisen yksityisen sektorin, joka on julkisrahoitteista, eli sote-palvelut ja koulutus. Ja näillä sektoreilla Suomen talouteen on tullut elintasoa työllisyydestä. Soteen varsinkin on tullut hurjasti lisää työpaikkoja, mutta sininen osa pylvästä on nollassa, eli tuottavuus siellä ei ole kasvanut. Ja sama pätee koko muuhun talouteen. Ennen kaikkea teollisuuteen tuottavuus ei ole noussut, työllisyys on jopa vähän vähentynyt. Ja näistä me voidaan lähteä kerimään sitä, että mihin suuntaan ensi kevään konkreettiset toimet pitäisi suunnata. Ensin on se, että meidän se julkisen sektorin, sote-sektorin tuottavuus on saatava nousuun. Sitä on uskallettava lähteä mittaamaan. Data on avattava tutkijoille, että me tiedettäisiin, missä ne ongelmat piilee. Ja se on yksi suunta, jota me ainakin täällä mietimme, miten me sitä konkretisoisimme. Toinen on sitten täällä muun talouden osuudessa, jossa ei ole tuottavuuskasvua. Ja siellä on suurena tekijänä tosiaan teollisuus, jossa olemme nyt sitten vähän jääneet polkemaan paikallamme, mutta siellä on meillä myöskin se mahtava mahdollisuus. Suomella on pysyväsluonteinen, selvä, konkreettinen kilpailuetu puhtaan energian tuotannossa. Ja mä konkretisoin näitä meidän mahdollisuuksia kotipaikkakuntani Haapaveden kautta. Jos me saadaan nämä investoinnit Haapavedelle, ja sitä kautta myöskin koko maahan, niin meillä on mahtava tulevaisuus ja teollinen tulevaisuus vielä edessämme. Tässä on hienoja ideoita kehitteillä, jotka perustuu tuulivoiman rakentamiseen sinne Pohjois-Pohjanmaalle, jossa on myös paljon metsää, ja kun metsää poltetaan puhtaalla energialla, siitä voidaan tehdä erilaisia bioetanoleina ja biokaasuja, mutta metsän polttamisestaan tulee tietenkin hiilidioksidia, niin kun se napataan talteen, ja yhdistetään puhtaaseen sähköön, niin saadaan vaikka vetyä tai saadaan vaikka metanolia. Ja tämä kuvio osoittaa sen arvoketjun, johon tämä pysyväisluonteinen maatuulivoima perustuva arvoketju voisi perustua ja sitä kautta tuoda meille elintasoa. Ja näitä kahta kautta Suomen talous voisi vielä lähteä kunnon kasvuun. Uusi teollistaminen ja hyvinvointipalveluiden tuottavuuden kasvu. Täältä se tulee ja toivottavasti löydämme sitten hallitukselle useanlaisia muitakin ideoita ensi kevään kehysriihen. Odotukset tosiaankin ovat kasvamassa. Näillä sanoilla, hyvät ystävät, nyt mennään sitten suhdanneasioihin. Ennustepäällikkömme Päivi Puonti, ole hyvä. Kiitos, Aki. Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa. Aloitan tämän esityksen ensin kolmella nostolla tästä meidän syksyn 2024 suhdanneennusteesta. Tämän kuluvan vuoden tietojen perusteella me tällä hetkellä tiedetään, että suhdannekuoppa eli taantuma ajoittuu tuonne viime vuoden loppupuolelle. Ja sen jälkeen talous on lähtenyt kasvuun, vaikkakin vielä vaimeaan sellaiseen. No, toinen asia, jonka haluan nostaa, on meidät positiivisesti yllättänyt uutinen viime vuodelta, eli se, että viime vuonna maahanmuutto Suomeen kasvoi paljon, ja itse asiassa niin paljon, että Suomen työikäinen väestö kääntyi pitkästä aikaa taas kasvuun. Ja tällä on väistämättä vaikutusta sekä työttömyys- että työllisyysasteisiin. Kolmanneksi, hallitus on päättänyt useista julkisen talouden sopeutustoimista, ja näiden tarkoituksena on pysäyttää velkasuhteen kasvu. Samaan aikaan nämä sopeutustoimet on herättänyt paljon huolta. Näyttää kuitenkin siltä, että sopeutustoimista huolimatta julkisen talouden koko ei merkittävästi pienene. Ja näihin asioihin palaan nyt tässä esityksessäni. Suomen bruttokansantuote supistui viime vuonna 1,2%, ja me odotetaan, että tänä vuonna se supistuu vielä 0,2% lisää. Eli käytännössä BKT jää viime vuoden tasolla. Ensi vuodelle me ennustetaan 1,4% kasvua ja seuraavalle vuodelle 1,3%. Kasvu tulee kotimaisesta kysynnästä, eli pääasiassa investoinneista ja kotitalouksien kulutuksesta.
Tänä vuonna investoinnit vielä supistuu, mutta ne kääntyy kasvuun ensi vuonna. Kotitalouksien kulutus jatkuu vaimeana, mutta kuitenkin pysyy kasvun puolella. Kokonaisuudessaan maailmantalous pysyy melko tasaisessa kasvussa. Yhdysvaltojen ylikuumentunut talous hidastuu, mutta ei taannu. Euroalue ponnistaa viime vuoden lähes nollakasvusta kasvuun. Kiinan talouskasvu ylittää edelleen länsimaat, vaikkei näihin omiin virallisiin talouskasvutavoitteisiin pääsekään. Suomen vienti kasvaa, kun vientimarkkinat piristyvät, mutta samaan aikaan kuitenkin myös tuonti kasvaa, ja siitä johtuen nettoviennistä ei synny bruttokansantuotteen kasvua. Viime vuonna Suomen inflaatio oli euromaita alhaisempi teknisen syyn takia. Ja nyt tämä tekninen syy on poistunut ja sen takia niin kuin tästä eteenpäin ja tästä hetkestä eteenpäin itse asiassa niin Suomen ja euroalueiden inflaatioluvut on taas sitten uudelleen vertailukelpoisia. Tänä syksynä astui voimaan jo yleisen arvonlisäverokannan nosto ja ensi keväälle on tiedossa sitten alennettujen kantojen nostoja. Niin nämä veronkiristykset nostaa inflaatiota, mutta meidän näkemys on yhteneväinen tuon valtioneuvoston arvion kanssa, eli että tämä yleinen arvonlisäveron nosto nostaisi inflaatiota korkeintaan 0,6% jollain aikavälillä. Mutta kuitenkin me ajatellaan, että kestää hetken ennen kuin nämä veronkorotukset siirtyy hintoihin. Ja syynä on se, että tällä hetkellä yleisesti ottaen kysyntä on kuitenkin vielä aika vaimea. Ja se sitten tarkoittaa, että yrityksillä ei ole niin kuin samanlaista mahdollisuutta siirtää näitä veronkorotuksia, eli kustannusten kasvua hintoihin, kuin olisi ehkä normaalimpana aikoina. Ja sen takia tämä kokonaisuudessaan vaikutus näkyy pienellä viipeellä. Sitten taas toiseen suuntaan meidän kansallista inflaatiota vievä, eli alaspäin tai inflaatiota, kansallista inflaatiota hidastava vaikutus on Euroopan keskuspankin koronlaskuilla, eli niillä, jotka on jo tehty ja joita odotetaan vielä tulevan. Veronkorotuksista huolimatta, eli veronkorotuksista ja siitä seuraavasta hintojen noususta huolimatta, niin kotitalouksien ostovoima kuitenkin vielä vahvistuu. No, vaikka kotitalouksien ostovoima vahvistuu, niin kotitalouksien kulutus pysyy vaimeana. Ja syynä ei siis ole niinkään nämä veronkorotukset kuin se, että koko talouden palkkasumma on kehittynyt vähän vaimeammin kuin mitä me aikaisemmin odotettiin. Palkkasumma on kasvanut hitaasti sen takia, että työtä on tehty vähemmän, eli käytännössä työtunnit on vähentyneet. Sen lisäksi tähän koko talouden palkkasummaan näyttää vaikuttavan se, että ylempipalkkaisten työntekijöiden määrä näyttäisi vähentyneen muita enemmän. Ja se, että yksityinen kulutus kasvaa vain vähän, niin siihen vaikuttaa myös se, että kotitalouksien säästämisaste normalisoituu. Nyt alkaa vihdoin näkyä ensimmäisiä viitteitä siitä, että rakentamisen suuntakin olisi kääntymässä. Jos esimerkiksi katsotaan tätä vasemmalla olevaa kuviota rakennusyritysten luottamuksesta, niin se on vihdoin lähtenyt nousuun päin. Tästä huolimatta rakennus- ja muidenkin investointien kasvua me odotetaan kunnolla vasta niin kuin ensi vuodelle. Tälle ennustejaksolle osuu myös paljon julkisia investointeja. Esimerkiksi tämä T&K-rahoituslain edellyttämät tutkimus- ja kehitysinvestoinnit, hallituksen suunnittelemat infrainvestoinnit sekä sitten puolustusvoimien uudet hävittäjät. Kuten tuossa alussa mainitsin, niin Suomen bruttokansantuote näyttäisi nyt jo alkuvuonna kääntyneen kasvuun, mutta siitä huolimatta kestää hetki ennen kuin vastaavanlainen käänne tapahtuu työmarkkinoilla, eli että työmarkkinoiden tilanne myös paranee.
Ja me ennustetaankin, että työllisyysaste heikkenee vielä tänä vuonna viime vuodesta ja sitten toisaalta työttömyysaste kasvaa. Nyt jos katsotaan tätä vasemmalla olevaa kuviota, niin siinä sinisellä on piirretty työllisyysaste pidemmältä aikaväliltä. Ja siitä nähdään, että jo vuodesta 2015 saakka työllisyysaste on itse asiassa ollut jo nousussa. Ja nyt kun tästä suhdanneluontoisesta työllisyysasteen alenemisesta päästään, niin on syytä uskoa, että tälle nousevalle trendille sitten palataan. Mutta sitten toisaalta, jos katsotaan tätä vaaleanpunaista viivaa, jossa on meidän työttömyysaste, niin siitä me nähdään, että Suomen työttömyysaste ei parhaimmillaankaan ole, eli niin kuin hyvinäkään aikoina ei ole laskenut alle 6,4%. Se tarkoittaa sitä, että Suomessa on melko korkea rakenteellinen työttömyys. Ja se, että kun suhdanne paranee, niin suhdanne kyllä korjaa tämmöisen niin kuin suhdanneluontoisen työttömyyden, mutta tällaisen niin kuin rakenteelliseen työttömyyteen siitä ei ole apua. Rakenteelliseen niin kuin normaaliaikojen työttömyyteen. Ja taustalla on esimerkiksi se, että parhaimmillaan kun työttömyysaste on ollut alhainen, niin pitkäaikaistyöttömien määrä on ollut huomattavasti alhaisempi kuin mitä esimerkiksi meillä tällä hetkellä on. Palataan sitten tähän hyvään uutiseen, jonka tuossa alussa mainitsin. Eli viime vuonna Suomeen tuli noin 58 000 henkeä enemmän kuin mitä Suomesta muutti pois. Ja kyse ei ole pelkästään ukrainalaisista turvapaikanhakijoista, joita oli kaikista maahanmuuttajista joka neljäs. Ja itse asiassa vähän useampi tuli Suomeen suoraan töihin. Tästä kuviosta me nähdään, että joka viides tuli opiskelemaan ja reilu neljännes oli sitten perheenjäseniä. Ja se, että maahanmuutto kasvaa, niin täällä on väistämättä vaikutusta, eli maahanmuuttaja sen seurauksena työikäinen väestö kasvaa, niin sillä on väistämättä sitten vaikutusta sekä työllisyys- että työttömyysasteeseen. Ja nämä on nyt huomioitu meidän ennusteessa. Ukrainalaiset, jotka viime vuonna saapu Suomeen tämän kansainvälisen suojelun nojalla, niin vuosi sen jälkeen ovat voineet sitten ilmoittautua työttömiksi työnhakijoiksi. Ja tämä osaltaan lienee vaikuttanut työttömyyden kasvuun Suomessa lyhyellä aikavälillä. Tämän lisäksi, että me tarkasteltiin viime vuotta, niin me ollaan myös tehty vastaavanlainen analyysi kuluvalle vuodelle ja näyttää siltä, että kuluvan vuoden ensimmäisen puoliskon aikana maahanmuuton tahti on pysynyt samanlaisena kuin viime vuonna ja myös nämä osuudet näissä tulijoissa, eli tulemisen perusteessa näyttää pysyneen kutakuinkin samana. Ja meillä on tulossa Etlan erityisartikkeli tästä aiheesta lähiaikoina. Joten lisäanalyysiä tiedossa. Sitten tähän loppuun vielä muutama sana julkisesta taloudesta. Eli hallitus on päättänyt kahdesta suuresta sopeutusohjelmasta, ensimmäinen hallitusohjelman yhteydessä ja toinen sitten viime keväänä kehysriihessä. Ja näissä sopeutusohjelmissa tehdyt menoleikkaukset on herättäneet huolta. Meidän käsitys on kuitenkin se, että julkiset menot suhteessa talouden kokoon, suhteessa bruttokansantuotteeseen, eli julkisen sektorin koko, jää tästä niin kuin menosopeutuksesta huolimatta niin kuin edellisiin vuosiin verrattuna edelleen melko korkealle tasolle. Eli tässä kuviossa on piirretty tämä julkiset menot suhteessa bruttokansantuotteeseen, niin sanottu menoaste sinisellä viivalla ja meidän ennuste siitä. Ja syy tähän, että menojen osuus BKT:stä tai julkisen sektorin koko on jäämässä kuitenkin melko korkealle, on se, että meillä on myös samaan aikaan menoja, jotka edelleen kasvaa. Ja esimerkiksi soteen liittyviä menoja, kuten palkat, tämän monivuotisen palkkaohjelman takia korkomenot jatkaa kasvuaan ja kasvaa viime vuodesta. Samoin monet indeksisidonnaiset etuudet, kuten eläkkeet, turvallisuuteen liittyvät menot ja sen lisäksi vielä investoinnit.
Vaikka sitten ajateltaisiin niin, että tämä menojen suhde BKT:hen muuttuisi viime vuodesta ainoastaan tämän sopeutuksen takia, niin silti tämä menoaste jäisi melko korkealle ja itse asiassa yhtä korkealle kuin ennen pandemiaa, samalle tasolle kuin ennen pandemiaa. Ja se on tämä vaaleanpunainen viiva tässä kuviossa. Meidän ennusteessa julkisen talouden alijäämä vahvistuu. Kuluvana vuonna alijäämä olisi 3,8% BKT:stä ja sitten 2026 meidän ennustejakson loppupuolella hieman alle tuon 3%. Sen jälkeen, kun yleinen korkotaso alkoi nousta, niin sijoittajat alkoivat vaatia Suomen valtiolta suurempaa tuottoa kuin Saksalta. Taustalla lienee se, että Suomeen liittyvien riskien nähtiin kasvaneen. Ja itse asiassa jo pidemmän aikaa näyttää siltä, että sijoittajien silmissä Suomelle sopivampi vertailukohta olisikin itse asiassa Ranska, joka on nyt velkaantumisen vuoksi joutumassa EU:n liiallisen alijäämän menettelyyn. Tuosta kuvasta nähdään, jos katsotaan tätä vaaleanpunaista ja sinistä viivaa, niin ehkä aivan viime aikoina Suomen valtionlainat olisi muuttuneet hieman Ranskaa edullisemmaksi. Joten ehkä tässä nyt viimein on kuitenkin nähtävissä tämän sopeutuksen positiivisiakin vaikutuksia sijoittajienkin silmin katsottuna. Tähän loppuun jätän vielä tämän kalvon, jossa on muutama mahdollinen kehityskulku, jotka voisi vaikuttaa suuntaan tai toiseen meidän ennusteessa. Positiivinen kehityskulku olisi sellainen, jossa rahapolitiikka kevenisi nopeammin kuin me ollaan ennakoitu, se hyödyttäisi sekä kulutusta ja investointeja ja julkista taloutta myös. Sitten toisaalta kaikenlainen geopoliittisten jännitteiden ja protektionismin lisääntyminen taas sitten haittaa Suomen ulkomaankauppaa ja sitä kautta sitten heikentää sitten Suomen näkö. Kiitos. Kiitos Päivi. Jää hetkeksi vielä siihen, niin katsotaan, mitä meillä chatissa tällä hetkellä tapahtuu. Ja jos oikein katsoin äsken, niin meillä ei ilmeisesti, oliko meillä siellä kysymyksiä. Siellä on kommentteja. Ja siellä on myöskin tarkemmin näkyy, mistä sitten tämä ennuste löytyy. Tässä vaiheessa muuten jo sanon, koska huomasin, että aika moni teistä tuli linjoille tuossa kesken lähetystä, niin tallenne tästä lähetyksestä tulee Etlan nettisivuille viimeistään huomenna. Saattaa olla, että jo myöhemmin tänäänkin saadaan se sinne. Ja myös nämä esitetyt kalvot kaikki tulevat siihen tallenteen yhteyteen erilliseksi tiedostoksi. Ja sitten sanon vielä sen, että ennusteemmehan löytyy tutusta paikasta etla.fi-nettisivulta. Siellä on jo etusivulla linkit sinne ja samoin sitten tästä meidän suhdanne.fi-nettisivustolta. Ja sieltä on sitten ladattavissa kuviot ja taulukot myös sähköisessä muodossa erikseen. Se on aika näppärä homma. En näe kysymyksiä. Onko Päivi, pitkitetäänkö tilaisuutta vai vedetäänkö tähän? Kiitos kaikille. Ja mitäs tässä? Etlan uutiskirja ilmestyy muuten myöhemmin tällä viikolla ja siinä tulee lisää tätäkin asiaa. Kivaa työviikkoa ja hyvää päivän jatkoa. Kiitos, hei hei. Moi moi.